Primer Magazine vieraili Nakkilassa Verstas Goes Custom Culture tapahtumassa lokakuun 8. päivä. Paikalla oli edustava joukko koti- sekä ulkomaan johtavia custom kulttuuritaiteilijoita ja muitakin alan artisteja. Hypätään video ja katsotaan mitä paikalla löytyy.
Primer-magazini on saapunut Nakkilaan, Verstaalle. Mulla on tässä tentattavana Nakkilan Verstaan pääjehu Harri Höglund. Morjes. No moro moro. Mitäs tota, monesko kertaa tämä nyt on, kun Verstas Goes Custom Culture-tapahtuma täällä järjestetään? Tämä on nyt 4. kerta. Okei. Tota, kerro hieman tästä koko Verstaan historiasta tästä miljöstä, koska tämä on ihan älyttömän makea paikka. No tämä on siinä mielessä niin tunnelmallinen, että tämähän on vanha sahan rakennus, eli sahan toimintoja tukemaan rakennettu 1950. Ja sitten kun tässä on niin kuin, kiinteistössäkin on niin kuin, tosi makea tarina, että tässähän on vielä tuolla keikalla kävi niin Lammisen Hannu, eli sahan perustajan poika, joka nyt on 77V ja lipunmyynnissä kävi sitten isoveli Olli, joka on 92V, no niin. joka toimii täällä kyläseppänä sitten vielä alakerrassa. Ja tämä on oikeastaan niin vanha rakennus, joka on rakennettu tukemaan sahan toimintoja. Sitten tässä on ollut höyläämöjä, kuivaamoja, puusepäverstas ja sitten on seissyt pitkään niin kuin käyttämättä. Ja sitten mä otin sen sitten 2017 ostin ja olen lähtenyt kehittämään. Okei, mikäs eihän tässä ole mitään järkeä. Täällä kirjallisesti aika keskellä ei mitään lähteä tämmöistä valtavaa kompleksia pyörittämään. Mikä ajoi miehen tämmöiseen puuhaan? No se oli kyllä varmaan ihan silkka vahinko. Ja sitten ehkä enemmänkin sitten oma halu tehdä ja toteuttaa. Että toiset voi sanoa sitä kunnianhimoksi, mutta mä tykkään tehdä sitä, mistä tulee niin kuin hyvä fiilis. No joo, ihan varmasti on tullut, koska paikastaan ei ole tullut mitään kuin pelkkää positiivista kommenttia. Mitäs onko sä itse custom-kulttuuriharrastaja, vai mistä tämä palo lähti sitten järjestää näitä custom-kulttuuritapahtumaa täällä? Joo, mä en osaa maalata, enkä mä osaa laulaa. Mä oon aina niinku sen on kadehtinut niinku sitä, että ihmiset, jotka osaa niinku tehdä käsillä taitavia juttuja ja hienoja juttuja, niin oikeastaan mä oon autoharrastaja ja sen myötä sitten tutustunut tähän custom-kulttuuriin ja porukkaan. Ja sitten Platun kanssa juteltiin silloin 2017, että mitä jos sitten tehtäisiin täällä Nakkilassa tämmöinen pienoiskoossa oleva custom culture show, ja siitä se lähti. No niin, Platu antoi niinku siunauksen tälle hankkeelle. Joo, ja Platu on itse ollut mukana myös, ja tänäänkin on täällä. Kyllä vaan. Mutta hei, mä luulen, että tässä oli muutama minuutti rupateltu, niin sulla on kiireet puuhat odottaa tuolla, niin minä kiitän haastattelusta, Harri, ja ihmiset käykää tsekkaamassa verstas.fi-nettisivut, täältä löytyy kaikkea makeita, ja tulkaa ihmeessä käymään custom culture-tapahtumissa. Joo, kiitos.